Ei oo tulista. Ei ne laittanut sut chili ollenkaan siihen. Vittu, mulle ei riitä mikään. 50 sekuntia mennyt, puoli pizzaa syötiin. Kaikki menee. 50 sekuntia puoli pizzaa mennyt. Onko? Joo. 6 sekuntia. Onko tulinen? Hullu mies Turusta. Onko muuta tullut? Mulla on tämmönen lastenpizza vaan. Nyt on tulista. No. Yes. Monta minuuttia menee? Minuutti 40-50. Sekunti. Joo. Tulee ennätys. On. Mä en halua juoda vettä. Yes. Joo. Onko tulinen? Mut saa olla vielä enemmän. Onks tää Suomen tulisin? Ei minulle. Ei sinulle. Rauha. Maltti ei vasta 2,5 minuuttia, sulla on aika vaikka mihin. Täytyy tyhjäksi saada. Varmaan 2 minuuttia menee. Jo 3 minuuttia. 3 minuutissa on kaikki. Suu tyhjäksi vielä. 2,54. Suu tyhjäksi vielä.